Mä Jussi-Pekka Lönnrous Varkaudesta ja ollaan täällä Joroisissa Suomen ensimmäisellä Husqvarna Automover Streetillä. Eli meillä on tässä tämmönen asuinalue, johon ollaan asennettu Husqvarna Automoverit, jotka hoitaa sitten tämän koko alueen kaikki pihat. Tällä alueella olemme käyttäneet langatonta EPOS-teknologiaa sekä perinteistä langallista asennusta. Kauppiaana on ollut mukava huomata, että tässä on ihmisille tullut tämmöistä yhteisöllisyyttä vaihtavat kuulumisia ja kokemuksia näistä leikkureista. Ja sitten meille on tullut aika rehtiä palautetta ja ollaan saatu tästä myös hyvä referenssipaikka. Minä olen Jukka Peräsalmi Joroisista, 2 lapsen isä. Ja tässä sivutoimena niin teen tässä kotosalla pyörähuoltohommia ja pyöriin liittyvätä touhua ja sen myötä vapaa-aikaa. Ja siihen jää sitten aikaa ihan eri tavalla, kun robotti hoitaa ruohonleikkuu. Robotti on nyt leikellyt ensimmäistä kesää tässä ja katsottu leikkuutulosta, mikä on. Ja hyvähän se tietenkin on. Ja se mikä huomioitavaa, niin vapaa-aikaa jää ihan eri tavalla nyt omiin harrastuksia perheen kanssa olemiseen. Koska alkukesästä kun on kasvukiivainta, niin silloin se leikataan parhaimmillaan 2 kertaa viikkoon. Ja se on mullakin tämän kokoisessa pihassa, niin se on pyöreästi 2,5 tuntia per kerta, kun leikataan työnnettävänä. Niin nyt robotti hoitaa se 24/7.